eliksiiri on. Lauantai. Kun se virtaa veressä, on poika peloton. Saunan purku ja öljyämishommissa ja Kun näin jotain lupaan, niin se myöskin toteutuu. Silloin jos vain mies on oikein tosi kova luu. Jos sä tahdot kuun, niin pian on kammarissas kuu. Teen sen mitä tekisin, Vänkäriksi poikani Seelinin. kukaan muu. Seelin on jo kovasti asialla. Joo, mä siitä viime kerralla niin vähän aloittelin sitä öljyämistä. Alma, annahan tänne. No kiitos. Aloittelin öljyämistä ja purin purin ulko-oveen ja paketoin pieliosat kiristekalavolla nippuun ja seinät öljyttiin tämä katto ja nythän me onkin otettu tuosta kaide-elementit lauteista irti ja laudetasot vielä nämä täältä otetaan irti ja öljytään tänä päivänä ja ehkä myöskin sitten tätä saunan katto-osaa. Tänä päivänä justiin tuossa soiteltiin, tai tilaaja soitteli ja pikkusen muuttui se aikataulu, että oli alun perin tarkoitus mennä elokuun 11. päivästä alkaen, mutta se varmaan ehkä viikolla 2 nyt siirretään sitä pystytysaikataulua, mutta ei tuota ongelmia, eiköhän me siihen venytä. Alma, annahan tänne. Kiitos. Muutama sana vielä tuosta saunan perustuksista, mitkä tälle saunalle tuloo. Eli tilaaja vastaa perustuksista ja tälle saunalle tehdään semmonen niinku 8-pisteinen perustus. Silleen, että tuohon portaan kärkeen tulee perustuspiste ja salavoksen kohtaan nurkkaan ja sitten tuolle linjalle siinä missä on kiuas ja sitten tonne noin 8 pistettä ja tilaajan edustaja aikoi käyttää siinä kierrepaalua. Kierrepaaluin tehdään se, tai tekevät sen perustuksen ja siihen kierrepaalujen päälle tehdään sitten semmonen lankuista tehdään semmonen pohjakehä tavallaan ja sen päälle sitten kasataan tämä hirsirunko ja sauna. Tämmönen pieni tilannekatsaus tältä päivää ja tästä vaiheesta ja seuraavaan kertaan otetaan sitten kun päästään vähän ottamaan kehikkoa nippuun ja sun muuta niin olkaahan mukana ja kuulolla niin eikö ne siitä tilanteet kehity ja päästään hommassa eteenpäin ja jos tulee jotakin kyssäreitä tai ajatuksia niin pistähän kommenttikenttään.